Hola criaturitas del Señor, feliz fin de año. Hoy les tengo una sorpresa, comencemos. Easy for ens, dance, putted upperbelt. Miners Majori haastaa legendaarisia. Nyt isos liigas niinku Roosberg, suomalais rättii. Maailmanluokan kaliberis, 2 lasi maitoa ja 1 lasi piimää. Ei se kylvää ja ei se siittää. Natu paljusta kansi avataan. Pojat on tulos, torilla tavataan. Easy for ens, dance, putted upperbelt. Easy for ens, dance, putted upperbelt. Allu on valmiina myllyttää, vihut valmiina hyllyttää. Piti mennä A, mut mentikin B. Nimikko, taktiikka, Aleksi B. Nuori osuja Sergei jakaa, hiustyylei vanhaan tapaa. X7 saitin luukottaa, haastiksis miki puudottaa. Airia City pojas kentti, mut ei kanssa peli kentti. Kynäri kansa tietää ketkä on äijii. Hense pistää ykkösel päihin. Easy for